Niin tässä on sitten kolmas rundi ja aloituskäsi näyttää taas hyvältä tuntuvan. Kaveri aloittaa ja mä oon nostolla tässä näin. No, tuo tukikortti on pakassa. En ole päässyt kertaakaan sillä mitään tekemään varsinaisesti. Taas nyt sitten alanko Shepherdia kääntymään jossain vaiheessa. Ja luulisi kolmas droppi mistään löytyvän sieltä kuitenkin. Lantern Spirit. Ihan mielenkiintoista on se, että haluanko mä sitten käyttää tuon White Hungerin heti sen. Tähän tulisi tietenkin 4 Trample Damagea ylitse, pääsisin tästä eroon. Mutta tämän vaihtoehtoon pelata vaan tää Fireheart Wolf ja sitten se kuitenkin tarvitsisi sen 2 blokkeria, jolloin jos ei oikeasti halua lähteä mitään blokkailee, niin sitten toi Wild Hungeri vasta hyvä onkin. Ja toi, tää reissuhan mulle kyllä käy ilman muuta, että se kahta yrittää lentää meikäläisen, kun mulla on kuitenkin tää aggressiivinen pakka ja kädessä tää Wild Hunger. Sitten kysymys kuuluu vaan, että jos se... Otin graspi sitten siihen. Se on mun 2 äijää vapautu tällä vuorolla sitten. Tuo oli yksi harmittomampia graspia ikinä. Se ehkä voinut harkita jopa tämän kalliimman äijän graspaamista, mutta eipä se nyt voi tietää, että mulla on täällä 2-2 droppia sitten. Tai että löytyy kaveri tuolle Severdille. Mutta reissaamallahan tätä mun pakkaa yleensä ei voiteta, vaan enemmänkin stabiloimalla. Joo, mutta se sitten joutuu ottaa paljon damagea se, että jotain järkevää tällä valkoisella Feeling of Dreadi tulee mieleen, että sehän sellaista voi olla, millä se täppäilemään ei. Nyt tulee sitten 5 sieltä heti ja siitä on lisää jätiskin. On tuo Wild Hungerin tässä on aika turvassa sitten kaiken muun kikkailut, että joku rebuke nyt voi tulla, mutta sehän ei mitään haittaa, jos se tulee. Sitten tuommoinen... vastaan tietenkään Wild Hunger ei kauheasti tee. Se on vähän surullista kyllä nyt, että... Mutta puuttuu nimittäin 1 mana tupla Wild Hungerista. Mutta onko tässä nyt silti forssauksen... Kannattaako tässä forsata silti, koska mä käytännössä treidaisin. Ei. Mä voisin hyökätä Fireheart Wolfilla ja Ashmount Houndilla. Josta olisi se hyöty sitten, että... No, vedäisin käytännössä sinne 2 päähän vaan. Koska se todennäköisesti tämä ehkä blokkaisi. Noin. Tai tähän se ei voi oikeastaan blokata, kun se menettäisi tuon assistantin. Sitten se olisi treidi vaan käsikin, mutta kävisi sitten. Mutta... Mä en saa yhdellekään äijälle tarpeeksi tuota. Jos mä hyökkäisin siis kaikilla, niin kävisi niin, että se varmaan blokkasi sitten tuon. Ja ottaisi sieltä 5 päähän. Voi olla viksumpaa sitten tehdä niin, että... Joo, kyllä mä tarvitsen tehdä niin, että mä hyökkään Fireheart Wolfilla ja tällä Houndilla. Mä oletan, että mä saan tehtyä sitten sen pari damagea. Nämä muut sitten saa jäädä vielä kotiin, joo. Se ei mun haittaa, jos tää tulee isompana takas sitten. Ja tuo kuitenkin tulee joku klaustrofobia tää pasifismi, että tää Undying yleensä UV:tä vastaan ei ole niin hyvä ability, koska se on helppo pistää poistaa sitten. Tuolla ei mitään väliä, että missä järjestyksessä toi tapahtuu, se kuolee First Strike joka tapauksessa. Ja sitten mä passaan vuoron ja sitten tuo Severdin on sitten mun blokka play. Ja toivon, että tietenkin se voi olla 2 spelliä
pelata, mutta se mitä mä toivon on, että se hyökkää tällä Griffinillä, jolloin sitten mulla on taas ihan hyvät ne omat. Joo. Tuosta eikö se näyttää ihan hyvältä? Nyt mulla on tupla hankeri, eli nyt mä en hirveästi välitä, mitä sieltä. Sieltä voi olla se Feeling of Dread, mikä tietenkin olisi aika paha, mutta kun ei tuu, niin mä en näe mitään muuta tässä, kun nyt hyökätään kaikilla. Ja sit sieltä tulee varmaankin Rebuke tai Bellringer, joka ei nyt itse asiassa ole niin kauhean paha. Se pystyy blokkaamaan nyt kaksi äijää, mutta mulla on noin Wildhammerit. Täällä näin kuitenkin, jotka ovat hyviä. Jos ei sillä mitään muuta ole, niin tää ihan tulee päättymään oikeastaan kohtuu hyvin. Ihan en taida pystyä. Ei me oma saa 11 damakea siihen, jos mä niinku käytän Wildhammerit läpimenneisiin äijin, koska tää tulee joka tapauksessa läpitte ja 2 damakea lisäksi siihen 5 plus 6. Olisi 11, eli se ei ihan riitä, mutta pitää käyttää Wildhammerin nyt sitten. Joo, ja nyt tässä nyt on se juttu, että on tuo ihan hyvä järjestys blokkereille, mutta sitten mun täytyy tässä miettiä, että jos siellä on sitten Rebuke. Niin. Sitten todennäköisesti pelasin tuon Shepherdin sitten. Mutta en mä voi antaa tuon First Track Damagen tästä resolvata. En mä voi, todennäköisesti mä en pysty Rebuke ohittanut pelaa. Viksuinta mitä mä nyt. Niin, jos mä en pelaa Rebuke ohittaa, niin mä voitan, kun mä pelaan noin Wildhangerit läpimenneisiin äijiin. Nyt tulee 7, jos olisi 13 damage. 2 karttia miehillä on kädessä, että äkkiä en keksi muuta kuin Rebuken ja sitten ton Griptiden, jolla se sitten pystyy tilanteen hoitaa. Mutta jos sillä on jompikumpi niistä korteista, niin sitten kyllä mä oon tosi huonolla muutenkin, että voi olla, että on viksuinta. Mä voin kuitenkin ensi vuorolla hävitä johonkin, ties mihinkä ralli, teet Pesantsiin tai vastaavaan, niin mä lähden nyt voitolle tässä, näin tässä oikeastaan muuta auta. Tuosta noin, ja sitten vaan, eipä tällä mitään väliä samaa äijää, mutta toivotaan, että riittää. Joo, kyllä se riittää. Jälleen kerran tuo Harvest Fire vaan vaikuttaa aika paljon paremmalta, kun se on se Silver Claw Griffin ja muita. Entäs sitten tuo Cobalt Wings, Night Revelers, Naturalize. Tarvitsee ehkä vielä pitää tämän Cobalt Wingsin kuitenkin tässä näin. Joo. No mä tarvitsen vaihtaa seuraava videon.